laskea myös niin jalkaväliä. Painovoima ottaa palleista vallan. Painovoima ottaa vallan. Ja siis kohtalon niva on se, että pelkästään pallit venyy, että itse värkki ei kyllä varmasti niinku mihinkään. Ja taas sitten miehillä se maksimi riippuu, se saavutetaan siinä vaiheessa, kun on niinku 2 polven sijasta 4 polvea siinä edessä. Ja monet luulevat, että vanhat miehet kävelee sen takia niin ontuvasti, on selkä kipeä, mutta tiedätte kuinka herkät on pallit, niin todellisuudessa se johtuu siitä, että kiitos, nyt mä taisin rikkoa tän mikkiä. Ei oo varmikselle vaan. Ja se uudestaan takapäin. Se vähennetään sitten sinun palkasta. Joo. Ei mitään, sitä on oikeesti viimeinen vitsi, että ihan suunnitellusti. Tommi, ole hyvä vaan. Kova-ääninen tuo meidän viimeinen. Mä niinku välähtää. No niin, alatapa huutaa!